No niin, aloitamme tämän illan kevennyksen laittamalla mikrofonin kirahvin korvaan. Ja miksi tämä? Niin sen tähden, että moni ajattelee, että elokuvamusiikki voidaan tehdä silleen, että otetaan vähän biittejä, luppeja tuolta, voi varmaan tehdä. Itse tykkään siitä, että koko homma sävelletään. Tuohon kohtaan voisi laittaa piano. Pistetään sinne piano. Pieni pehmennys olisi ihan kiva. Eiköhän sitä jousilla saada. Sellainen oli tämän illan kevennys.